No onhan se nyt perkele. Vitu romu, saatana. No terve. No, mitäs, mies? On se kyllä kumma, että muutaman vuoden ikäinen mersu tälleen hyytyy keskellä päivää. Ei ole 100 tonnia ajettu vielä. Tämä on 2000 vuoden malli. No, mutta aika tuore kuitenkin. Ei kävi ikää kato. No ei, kyllä kato, ei. On ajettu melkein 140 tonnia. Tattarisuo on kyllä ainoa paikka, missä auto voi hajoa suoraan korjaamon eteen. Päätin tästä ajella pitkästä aikaa läpi, kun tuli aikoinaan täällä enemmänkin pyörittyä. Onkohan tuo vielä stadin halvin bensis? En tiedä. No, toivottavasti ei tarvitsi tuota nyt tänne jättää, kun pitäisi illaksi ajella vielä hanko. Katsotaan, mitä se on syönyt. Piti ostaa toi vasta parin viikon päästä, mut maksoin 400 ylimääräistä, että sain sen nyt alle, kun olisi yksi ihan laittoman hyvän näköinen kissa hangos, eikä viitti sitä mennä millään Mazdalla moikkaa. Toivottavasti tykkää mersuista. Kaikki naiset tykkää mersuista, niin kuin kaikki miehetkin. Vielä enemmän naiset vaan tykkää miehistä, joilla on se mersu. Tiedätkö muuten, minkä takia muitakin autoja kuin mersuja ylipäätään tehdään? No. Pitäähän persaukistenkin liikkuu jollain. No mitä, onks itellä sakkaaria sana? Ei enää. Tykkäskö mersuista? Tykkäs. Naiset on ihania, saatana. Ihanampia kuin autot. Aika samanlaisia. Molemmista pitää huolta. Kai se, miten autonsa kohtelee, kertoo jotain siitä, miten akkaansa kohtelee. Siksi Kati mut varmaan jättikin. Ai jaa. Luulis, että sä pidät autostas huolta. Mä pidän autostani erittäin hyvää huolta. Ja kuulemma korjailen sitä vähän liikaakin. Se oli gangsteri mersu, 89. Nää nykyiset on ihan samanlaisia kauppakasseja kuin kaikki muukki. Se on varmaan vieläkin tuolla jossain liikenteessä. Sit sä myyt sen, etkä oo sen koomme saanut piirakkaa. Mulla on uusi kiikaris. Ei oo mersu, mut yhtä luotettava. Ei käy vieraissa niinku eräät. Puhuu vähän liikaa, niinku Lada. Mä tunsin tosta Malmilta yhden Katja aikoinaan. Aika hyvinkin. Siitä on varmaan vuosikymmen aikaa. Nussittiin Nissanin takapenkillä kuin eläimet, saatana. Oli villi kesä. Se halusi aina Pikkukoskelle uimaa. Jankutti, että se haluu 3 lasta ja mustan sefferin. Oikein sellaista kotileikkiä. Se oli varattu ämmä vielä. Mä vaan panin sitä ihan härkänä ja pidin turpani kiinni. Ei se sen jätkänsä kanssa niitä lapsia sefereitä halunnut vaan munkaan. No, sit se kerran pamahti mun luo piestynä. Oli kertonut jätkälleen meistä. Alkoi mennä vähän
liiankin vakavaksi. Mut ihan hauskaahan meillä oli. Löytyykö sieltä mitään? Mä tarviin työkaluja. Näyttääks pahaltakin? Ei. Meneeköhän tos kauankin? Kelasin vaan, että jos ei tarvis tota meisseliä tänne jättää, niin voisin käydä tossa nadisti pyörähtää. Joo. Nyt nimittäin, kun rupesin sitä ämmää muistelemaan, niin tuli mieleen toi vanha ruostainen nosturi tossa vieressä, kun joskus kiivettiin sinne maisemiin kattelemaan. Kyllä tässä sen verran jo menee. All right, I'll be back. Kato, Musti löytänyt varjonsa mestan. No mitä? Peli on tuolla tien vieressä valmiina niin kuin lähtökuopissa. Joo. Se oli bensapumpun johto irti. Ajo vailla. Ihan vitu jepa. Ahtimen tiivistä oli vähän löysällä. Voisi lähteä nyt vähän paremmin. Okei. Tero. Pasi. Mitäs tää nyt maksaa sitten? Ei se mitään maksa. No lopeta. Sano nyt joku hinta. Hädässä autettava. Come on, käsi väsyy. Sä oot hyvä jäbä. Törmäillään.